Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri, ja ennen kuin minä päästän teidät katsomaan tätä Crash Bandicoot läpivelujaksoa, niin mun täytyy pahoitella, että tässä jaksossa ei tätä pikkuklippiä enempää tule olemaan facecamia. Nautin kaikki asiat mielestäni ihan samalla tavalla kuin ennenkin, mutta jostain syystä mulla oli hävinnyt puolet siitä facecamin kuvasta, ja se toinen puoli pätki ja näytti kuvanlaadullisesti aivan kauhealta. En tiedä mitä tässä tapahtui, joten tässä videossa ei nyt sitten ole facecamia. Koettakaa kestää, video on kuitenkin muuta ihan samanlainen. Mutta joo, nyt menkäähän katsomaan itse videota. Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 4. Crash Bandicoot Insane Trilogin läpipelujakso tai Crash Bandicoot läpipelujakso. Hitsi viekö nelosjaksoa asti päästiin ennen kuin mä sanoin tätä vahingossa Insane Trilogin läpipeluksi, tai no, tavallaanhan tää on, mutta tavallaan tää ei ole, mutta no, ehkä sillä nimellä ei ole mitään väliä. Viime kerralla me päästiin tää ihan karmea Road to Nowhere lävitte ja nyt lähdetään pidemmittä puhetta jatkamaan heti kun mä muistan taas ottaa tuolta oikean ikkunan aktiiviseksi näin ikäinen siis. Että tässä on kyllä, jos olette katsoneet että mun Zelda Wind Waker HD-läpipelujakso, niin tiettäkin, että mulla on ollut ihan mieletöntä säätöä tässä taas tässä viime aikoina, että on kyllä ollut niinku koneen kanssa yhteys toista. Ei ole tätä Crashiäkään kerännyt ihan kauheasti pelailla, mutta nyt toivottavasti oltaisiin saatu kaikki ongelmat ratkottua, niin päästään pelaamaan tätä Boulder Dashia. Mutta eikös tämmönen taso ollut jo siinä alussa? Mä en muistanutkaan, että näitä on useampi näitä Boulder Dash-tasoja. Että mä oon varmaan joka jaksossa myös valittanut siitä, että mun englannin lausuminen on ihan kauhea, eikä se ole parantunut jaksojen välillä yhtään mihinkään. Ja tosiaan näiden checkpointien kanssa on muuten semmonen vinkki, että kannattaa ottaa checkpointti aina vasta niinku vikaksi, niin ei joudu keräämään noita samoja boksia joka kerta uudestaan, kun peli muistaa tallentaa ne. Ja tässä olikin jo liikkuvia platformeja, no joo, tää on kyllä huomattavasti haasteellisempi taso, tai versio tästä samaisesta tasosta. Saa nähdä miten monta yritystä mulla menee päästä tää lävitte. Mä muistan, että mulla on jossain tämmöisessä Boulder Dash-tasossa ollut ongelmia, mutta mä toivon, että se ei ollut tämä vaan se ensimmäinen. Mutta mä hyvin vahvasti väitän, että se on tämä, koska se eka oli sen verran helppo. Mutta tuo meni ainakin vielä ihan niinku rutiinilla, että ei mitään ongelmia sen suhteen. Ja tässä just nyt, että tehdään sillä tavalla, että otetaan kaikki muut boksit ekaksi ja vasta vikaksi Vasta vikaksi otetaan tuo checkpointti. Tai siis mä annan tuon TNT varmaankin räjäyttää sen, niin sitten mä menen tarpeeksi suojaan. Okei, se TNT ei räjäyttänyt sitä, mutta ihan sama. Mä pysyn taas viime jaksossa kommentteja, ja ei hitse viekö, niitä oli tullut tyyli joku 35 kappaletta yhteensä. Toki siinä oli meikän vastaukset, mutta että ihan niin kuin kaikkiin kommentteihin, mutta ihan hirvittävä määrä kommentteja. Niin heti kun päästään tähän tuota tasoa, tää on nyt ehkä huono paikka tavallaan ottaa nuo kommentit esiin, koska mä en tässä kyllä kerkeä niitä samalla sekunnilla ruveta lukemaan, mutta heti kohta kun päästään tää Boulder Dashi lävitte täältä, niin sitten kyllä otetaan kommentteja. Mä nyt haluan juosta tän tasoa ekaksi lävitte, koska tää ei oo kovin vaikea. Mä en tiedä mitä mulla kävi tuossa. Mutta joo, siis tosiaan kyllä niinku teknisiä ongelmia on ollut kauttaaltaan tässä viime aikoina. Alkaen nyt tosiaan ihan niinku siitä, että jouduin uudelleen asentamaan meikäläisen käyttöjärjestelmän, niin sitten kaikki editointiohjelmat joutunut asentamaan ja se uppaamaan uudestaan. Siis ihan hirveää säätöä, mikä kyllä suoraan sanoen ärsyttää tosi paljon, koska en osannut mitenkään varautua tällaiseen. Ei ole niin suuria ongelmia kuitenkaan viime aikoina ollut koneen kanssa. Toki niitä ongelmia on kyllä ennen ollut, siinä ei ole mitään uutta, mutta ei ole viime aikoina ollut näin isoja ongelmia. Ja hei, päästiin kaikki, ei saatu kaikkia laatikkoja, mutta taso päästiin lävitte. Ja mä nauhoitan tätä videota 7:20 aamulla. Mä heräsin oikeasti mä oon herännyt 5:50, mä nousin vähän ennen 7. Mä oon tullut parikymmentä minuuttia herelle ja heti lähtee nauhoitus, mutta ei se haittaa, otetaan vettä tähän sen kunniaksi. Tai ei voi sanoa, että sen kunniaksi, mutta otetaan sen takia vettä, jotta meikäläisille kestää ääni, koska siis mä oon kyllä tottunut selostamaan paljon, mutta siinä välissä kun oot herännyt tälleen vasta, niin apua videoiden nauhoittamisessa saattaa mennä hetken aikaa. Ja Sunset Vista on tason nimi. Ennen kuin kuitenkaan lähdetään Sunset Vistaan, niin nyt otetaan ne kommentit, joista mie puhuin tuossa äsken. Elikkä mä taisin viime jaksossa kysyä niitä optimaalisia videoaikoja, mutta mä nyt lueskelen täältä kaikkia. Muun muassa siis ehkä maailman paras käyttäjä nimi Helsingin poliisi oli kommentoinut, että päätit sitten tehdä uuden kanavan, oli yllättävän vaikea löytää. Sitä voi miettiä, että onko mä Helsingin poliisin etsimänä vai mitä. Sitten Muumio Player Finn oli kysellyt Steam-nimeä. Kaikki mun sosiaaliset mediat ja muut tämmöistä löytyy deskistä. Sitten oli vielä Muumio Playerilta tullut toinen kysymys. Kun pelatte Luken kanssa Lego Star Warsia niin sanotussa onlineissa, niin toimiko se sama Batman 1 kanssa? Ja voitko joskus tehdä tutoriaalivideon? Vastaan tuohon kohta. Konax oli vielä kysynyt, että mitä pidempiä jaksoja, niin sen parempi.
Kun oot pelannut tän, niin pelaa se uusi Crash. Olisi kiva nähdä, jos tekisit siitä striimejä. Joskus vaikka Luginkaa pelaista jotain yhdessä ja silleen PS oli hyvä video. Mutta joo, tuota tosiaan mun ja Lugin tästä Lego Star Wars läpipelusta on aina kiva puhua. Ja tuota. Mehän pelataan siis sitä peliä netin yli Parsec-nimisellä ohjelmalla. Ja se tuota on siis ilmaiseksi ladattavissa kaikille mahdollisille käyttöjärjestelmille. Tosi Windows on ainoa, jolla pystytte tavallaan niinku hostaamaan sitä peliä. Mä oon miettinyt, että mä joskus saattaisin... Miten mä kuolin tuosta? Nää on muuten ihan kauheita tasoja. Te muistatte, että mulla oli viime jaksossa just tämmösen tason kanssa ihan hirveästi ongelmia. Mutta niin tuota, mä oon miettinyt, että mä tekisin Parsecista jonkun tutoriaalivideon, mutta mä en kuitenkaan koe itseäni miksikään tavallaan tutoriaalikanavaksi, niin mä en välttämättä tuu tekemään. Toki täytyy katsoa, jos se paljon alkaa tulla kysymyksiä ja pyyntöjä, että tahotte nähdä, miten tavallaan toi Parsec ja netin ylipelaaminen toimii ton Steamin kanssa, tai oikeastaan minkä tahansa pelin kanssa, koska siis sehän on tuon Parsecin nimenomaan hyvä puoli, että te pystytte pelaamaan ihan mitä tahansa niinku videopeliä, olisi se sitten emulaattorilla tai ihan niinku vaikka Steamista tai Epic Gamesista, että niinkuhan siinä on monin pelituki, niin te voitte sitä Parsecilla pelata. Mutta kertokaa, jos te tahtoisitte siitä sitten nähdä tutoriaalivideon. Voi luojan nimeen, mä vihaan noita liskoja, oikeasti. Siis jos noita on yhtään enempää tässä tasossa, niin meikellä alkaa mennä hermot. Mä en viimeksikään en pitänyt noista ja mä en pidä niistä kyllä vieläkään. Nämä platformit, lepakot ja liskot, kaikki asiat, joita mä vihasin siinä edellisessä tasossa, niin ovat tietysti täällä taas, mutta onhan se ihan ymmärrettävä, että kun peli menee eteenpäin, niin tietysti vaikeustasonkin pitää nousta haasteellisemmaksi, enkä mä ikinä valita siitä, että peli tarjoaa oikeasti haastetta. Ja varsinkin kun tää peli on vielä ollut tähän mennessä ihan reilu. Siis se alkuperäinen Crash Bandicoot Pleikka ykköselle on ihan kauhea, kun siinä ne kontrollit on niin kamalan könköt. Mä toivon, että tuo muuten... No niin, nyt mä sain kurmutettua tuon vihollisen tuohon. Ja hetkinen, sieltä tulee lepakoita. Missähän toinen niistä lepakoista on? Se on varmaan tuolla jossain jo. Tää on hyvä, kun mä katon sinne suuntaan. Nyt odotetaan ihan rauhassa ja siinä onkin heti eka checkpointti, okei. Okay. Ei ollut vielä mitään ihan mahdotonta, paitsi sitten kun mä näin nää. Nää näyttää ei yhtään kivoilta. Okei, okay, se oli paljon helpompi kuin mä olisin luullut. Liikkuvat platformit. Näitä tullaan näkemään myös tulevissa tasoissa. Tää on ihana, kun tää peli antaa mulle elämiä, niin tietää, että nyt ollaan niinku oikeasti koventamassa sitä vaikeustasoa. Mutta siis se on tavallaan näissä Crash-peleissä tosi ihana, että nää alkaa mukavan kevyesti, mutta sitten kyllä oikeasti heti, kun mennään vähäkään enemmän loppua kohden, niin... Kyllä niinku vaikeutta on heti luvassa. Ja mä en tiedä, miten tää pitäisi oikeasti pomppia läpi, ehkä vähän nopeammin. Mutta nyt mä menen tän justiinsa niin hitaasti, kun mä itse haluan, koska mulle on tavoitteena vaan päästä tää peli läpi, ei mitään muuta. Se on ainoa asia, josta meidän välitään. Ennen kuin tuolta kerkeää, tai sieltä kerkeää tulla lepakkoja, mutta otetaanpa se ensimmäinen tyyppi pois sieltä. Ja tuo lisko ei näytä taas yhtään kivalta. Mä annan sen tulla vaikka tänne, niin mä voin vetää häntä... päähän, noin ikään, hyvä. Nyt sitten siis, nää tämmöset, jotka menee niinku vuorotellen, eli mun pitää varmaan niinku oottaa, että nuo kaikki menee pois ja tulee just niinku näin, niin nyt juostaan se läpi, okei, hyvä. Entäs te sitten? Siinä on vaan yksi kappale, okei, nuokin tekee tuolleen. Mä otan sillä tavalla, että ne kummakin menee alas ja sitten tehdään näin, hyvä. Meikäläinenhän alkaa kehittyä tässä pelissä. Mä menisin just hyppää tuosta alas, joten älkääpä sanoko mitään siitä kehittymisestä, mutta ei sillä nyt ole niin väliä, mä en kuollut ja se on pääasia. Ja en tiedä, miten onnistuin vetämään ton äskeisen kohan tätä vauhtia. Mä en olettanut, mutta se ei haittaa mitään. Tää ei näytä yhtään mukavalta. Kuten saatoitte huomatakin, niin mä putosin siitä. Mä en muuten tiedä, että mitenhän paljon tää taso muistuttaa tavallaan sitä aiempaa. Ja mä nyt vähän niinku damage boostasin tuosta läpi, okei. Mun on nyt vaan toivottava, että toivottavasti mä en oo muuten missannut yhtään noitakaan, sitäkin on toivottava, mutta siis mä ekaksikin toivottava, että mä saan uuden checkpointia, vaikka uuden akuakun kohta, koska niistä olisi nyt hyvin paljon hyötyä, koska mä kumminkin menin menettämään mun akuakun. Ei ollut tarkoitus damage boostaa tuosta läpi, mutta niin nyt vain sattui käymään. Ja tosiaan meikäläinen, mä siis kuvaan tätä videota 28. tammikuuta, ihan niin kuin noilla päivämäärällä olisi oikeasti vieläkään mitään väliä. Mutta tuota, eilen, tänään on siis viikonpäivällisesti torstai, meitsi kävi eilen hommaamassa semmoisen todella kätevän kaapelin. Eli nyt mun pitäisi saada livestriimeihin myös facecami. Tai no mä saan livestriimeihin facecamin, jos mä en nauhoita tuota konsoleita yhtäaikaisesti. Että se menee hitusen verran säädöksissä sen kanssa, mutta mulla nyt kumminkin on teoriassa mahdollisuus käyttää myös... meinisin sanoa facestriimeissä livecamia. Kyllä just näin toimii, siis facecamia livestriimeissä olisi nyt myös mahdollisuus käyttää itellä. Ja okei, tämä ei nyt ole ei yhtään kiva kohta.
Mä en halua kuolla enää kertaakaan tässä, koska mä en aio vetää tuota uudestaan, mutta mä saan akuakun, mikä on ihana asia. Ja mä menisin myös pudota rotkoon. Ja siis... apua. Mä en ymmärrä, miten mä oon päässyt tän nyt niinku näinkin tavallaan helpolla läpi. Mä olisin luullut, että tähän menee ainakin niinku 100 yritystä, koska mä muistan, kun mä vitsailin itselleni jossain, että kyllä menee alle 50 kuolemalla, tai oliko se vielä joku katsoja, joka siitä sanoo, mutta tää on muuten kanssa hyvä, kun mä en osaa oikeasti pysyä paikoillaan, niin mä liikun aina näissä jaksoissa tosi paljon, niin mun on hankala rajaa mun facecamin oikealla tavalla, koska muuten tulee, tai siitä tulee tosi tyylästä välillä. Mutta joo, tässä jakso on mennyt jo hyvänä aika 11 minuuttia. Aika kuluu nopeasti, kun on hauskaa, mikä on kyllä kiva asia. Mä en tiedä putoa, kun tuo platformi, joten lähdetään siitä pikaseen pois. Ja siis, jos pelaatte tätä Crash Bandicootia, niin pelakkaa tosiaan mieluusti semmoisella laitteella, jossa ei ihan kauheasti sitä input-lagia ole. Koska se, että jos pelaatte tätä semmoisen Elgaton capture cardin yli, joka pätkii kuin mikäkin, niin se tekee siitä pelaamisesta tuplasti vaikeampaa. Ihan vaan, ai noita tulee noita lepakkoja tuosta, okei hyvä, että mä sain kurmutettua ne siitä. Mutta niin siis, jos pelaatte sellaisen capture cardin yli, jossa tulee joku 2 sekuntia input lagia, ei nyt sentään ihan 2 sekuntia, mutta kyllä niin kuin Crash on kyllä semmoinen peli, että tässä pienikin viive tekee oikeasti asioista todella hankalaa. Ja mun pitää ottaa tuolta tuo elämä. Mä sain tommosen Nitrus Brio-merkin, mutta mä kuulin heti. Mitähän kaukaa? Okei, mä saan aloittaa täältä asti. Hyvä. Hei, tuolla on akuaku. Mä edes huomannut sitä äsken. Otetaan akuaku mukaan ja lähdetään menemään. Mä annan tulla tuon tänne päin, koska mulla on tavallaan paljon enemmän tilaa niinku työntyä tuonne päin takaisin, kuin että olisin melkein kuollut äsken, mutta ei se haittaa, koska mä en oikeasti kuollut, niin se on pääasia. Sitten otetaan ihan rauhassa. Nämä lepakot ei saa mua, jos mä oon tässä alhaalla. Mä olisin varmaan voinut kerätä käydä tuhoamassa tuon pääpahan tuolta, mutta ei haittaa. Sitten mä en varmaan enää saa tuota elämää, mutta mitähän tässä muuten oikeasti pitäisi nyt mennä näiden kanssa? Meneekö nuo kaikki seinät jossain kohin takaisin? No mä menen vaikka näin. Mä en yhtään tiedä, oliko tää oikea ratkaisu, mutta se näytti oikealta ratkaisulta. Ja nuo tulee vuoron perään, tai ei, siis ei nimenomaan tuu vuoron perään, vaan kaikki kerralla. Joten mennään ne silleen. Tää on kans huvittavaa, kun meikäläinen niinku selostaa jotain asiaa, sitten mä oon oikeasti jo kuollut, sitten mä tavallaan niinku vielä selostan, että mä olisin siinä koossa. Hyvin hämmentävää. No, sitä sattuu. Se on vain minulle tyypillistä. Tai on se varmaan muillekin tyypillistä, mutta se on erityisesti mulle tyypillistä. Ottakaapa katsoja, että hei, meikäläisen on pakko käydä tässä kohdin vessassa, joten pistän pienen skippauksen tähän kohtaan videota. No niin, ja nyt kun on saatu muut hommat hoidettua, niin voidaan jatkaa tämän pelaamisen kanssa. Siis tää on tavallaan tässä niinku aamuvedessä tosi, kun meillä en tosiaan siis tätä ennen kerkeä tasan tarkkaan juoda kahvia. En oikeastaan syönytkään muuta aamupalaa, niin joo, se tekee välillä vähän. Mut siis jos mä en olisi juonut kahvia, niin mä en olisi jaksanut nauhoittaa tätä videota, että pitää miettiä, mikä on kannattavinta itselleni. Jos ootte tubettajia tai muita, jotka mietitte tekevänne, tai siis jos ootte miettineet, että alkaisitte tekemään tube-videoita, niin meikin on semmonen pro-tippi, että älkää oikeasti kuvatko niitä aamulla. Aamulla kuvaaminen ei ole mitenkään erityisen kannattava asia, mutta mä nyt teen sitä itse, koska se on ainoa niin kuin, tavallaan aika tänään, jolloin mä kerkään kuvata videon. Miten mä menin tuosta viimeksi läpi? Mä oon itse asiassa tosi hämmentynyt. Mä en yhtään tiedä, mä vaan niinku menin tuosta vahingossa sinne yhteen kertaan läpi. Ja joo, tosiaan muuten mä luen nuo muut kommentitkin ihan kohta. Tää on hyvä, kun pistin puhelimen taskuun, niin täytyy se kaivaa tuolta esiin jossain kohdin, mutta ei hätäile siitä vielä. Toisaalta siis, vaikka tää taso on vaikea, niin nyt voi rentoutua se, niinku ihailen tuota taustaa, koska tää on kans graafisesti tosi nätti. Ei tuo nyt mikään maailman monipuolisen toki ole, mutta tuo on silti hyvin nätin näköinen. Ja oisko muuten mitään ruveta farmaamaan eläimiä tuossa, että ottaa noista lepakoista aina niinku saa yhden bombafruitin, kun kurmuttaa yhden kappaleen lepakkoja, niin sehän voisi olla ihan kätevä. Mäpä yritän keksiä, miten nuo menee. Eli onkohan se tuo väli, jossa mun pitää... Eiku siis se on si... Okei. Okay. Nyt mä tiedän, se on niinku tämä väli, jossa mun pitää juosta. Joo. Eli odotetaan vielä kertaalleen. Se on nyt siis tämä väli. Nyt pitää juosta nopeasti karkuun. Hyvä. Ja sen jälkeen mennään näistä rauhassa. Tuolla on akuaku ja elämä. Ja siinä on myös checkpointti. Nyt ei sössitä tätä kohtaa. Elämä siitä ja sitten checkpointti. Se on nyt oikeastaan ainoa, jolla oli mitään väliä. Se on tärkein. Ja se, ai vitsi, että on kauniin näköinen heijastus tässä. Kattokaa tätä nyt. Ja se, okei, tuo on hyvä asia, että nuo Nitrus Brio ja nuo koko niinku... Mä en tiedä, onko nuo tarroja. Ei nyt mitään tarroja ole, mutta siis nää niinku... bonustason aktivointijutut, niin ne säilyy. Se on kiva homma.
Tässä täytyy olla nopea, näin ikään. Ja sen mä oon muuten kanssa nyt huomannut, että nämä tasot rupeaa niin kuin menemään huomattavasti pidemmiksi, missä ei myöskään ole mitään vikaa, koska pidemmät tasot tarkoittaa teille pidempiä jaksoja, ja niin kuin mulla oli kommentoitu, niin pidemmät jaksot on parempi asia jonkun mielestä. Se vaan toki meinaa mulle aika paljon editointia, koska mä en tosiaan taas tiedättekö te, mutta mulla oikeasti kestää, montako kokoa tässä pitää saada. Hei, tuolla on vissi jo maali. Jos me ei saatu yhtään bonustasoa, niin mua ei haittaa. Se mua haittaa, että mä en osaa hahmottaa tätä syvyyttä ja feilaan tommosiin ihan yksinkertaisiin hyppyihin. Mitä täällä ylhäällä olisi? Vai onko tuo se bonustaso? Jos tää on bonustaso. Okei, tää on nyt vissiin se bonustaso. Joo, mennäänpä sinne. Mä mietinkin, että eikä nyt ole kolmea enempää, ottakaa mutta vettä taas tähän väliin. Mutta niin tosiaan se, että pidemmät jaksot, ne on kyllä jo siinä mielessä kivoja, että teillä on enemmän katsottavaa. Mutta ne kans meinaa sitä, että mun pitää editoida ihan hirvittävästi enemmän. Kun mä en tosiaan tiedä, että hoksaako mun katsojat aina, että niinku miten pitkä aika mulla oikeasti menee editoida videoita. Koska siis, oon mä tästä varmaan kanssa joskus puhunut, mutta jos mä siis nauhoitan, sanotaan puolen tunnin videon, niin se on mulle vähintään se, no siis ekaksi mun pitää yli puolen tunnin verran editoida, kun mä katon sen läpi ja teen kaikki tarvittavat muutokset, facecamiin, leikkaukset, muut vastaavat. Se on toki siinä mielessä melko pikku juttu, että se nyt ei niin paljon vie aikaa. Mutta sitten noiden kuolemien laskeminen, se vie yllättävänkin paljon aikaa. Koska mä en tiedä, onko se paras tyyli, mutta mulla on siis semmonen niinku tapa, että aina kun mä saan yhden kuoleman, niin mulla on niinku jokainen kuolema tavallaan laskettuna, se on niinku aina erillinen kuvatiedosto. Mulla on vaikka kuolema 1.png, siellä on se, että mä oon kuollut yhden kerran näin päin pois. Mä oon nyt väärällä platformilla, mennäänpä tuohon oikealle. Ja siis tää hyppy, tämä näytti vaikealta, siis mun pitää vissiinkin suoraan niinku tää, eikä pidäkään hypätä suoraan siitä. Mä en tahon nyt kovin paljon. Mä vaan putoan joka kerta alemmalle platformille apua. Otetaanpa rauhassa tää. Ei tää niin vaikea ole. Tässä täytyy vähän sen osata nyt jo ajoittaa. Elikkä silloin kun se niinku menee alas, niinku nyt mä hyppään, niin mä kerkeen siihen joo. Näissä on yllättävän nopeat ajoitukset, mutta se ei edelleenkään haittaa. Mä tykkään siitä, että taso tarjoaa haastetta, kunhan se ei ole liian haastava. Tuo nyt oli vaan jo typerä kuolema. Ja voi että nyt jos mä joudun kiipeämään tuon saman kohan uudestaan, niin mua ärsyttää. Okei, mä sain tähän kuitenkin checkpointin. Eli siis tässä on niinku, että tässä on kyllä et kauaa kerkeä yhdellä platformilla odottaa, täytyy pomppaa samat. Ja nyt jos ei kuolla tähän niinku ehkä maailman simppeleimpään hyppyyn, tähän näin hyvä. Oi, tuolla on vielä tuommonenkin vihollinen. Mä oisin päässyt siitä läpi, mitä mä oikein teen. Olet pöljä. No okei, Lare ei ole taitava pelaamaan, se on totta. Mä teen muuten sillä tavalla, että mä menisin sanoa krokotiilin, mutta tuo ei ole mikään krokotiili. Mä annan tuon tulla niinku tänne päin. Ja knockbackään se sitten vasta täällä lopussa alas. Koska kunhan se vaan tulee tänne, tuhan tänne. Ai se kääntyy takaisinpäin. Hyppäpä tänne. Voinko mä tehdä sitten vaan näin? Ei. Mä tuhon sen sitten ilmassa, tehdäänpä sillä tavalla. Tuo nimittäin, okei nyt otetaan tuo alusta, mä menisin jo feilaa sen. Eli nyt. Ei sentään mennyt liian myöhään. Tää on muutenkaan semmonen kohta, että jos mun tarvittis tehdä niinku erityisen paljon äänisynkkiä, niin tuo olisi ihan loistava hyppy tehdä sitä. No niin, nyt se meni läpi, hyvä, ja meinasin kuolee. Nyt otetaan kyllä palkkioksi paljon bombafruitteja täältä, koska mitä enemmän elämiä, niin sen parempi. Siis nämä on ihania nämä isot boxit, joista saa bombafruitteja, se on vaan niinku on niin tyydyttävän näköinen tuo animaatio, mie tykkään siitä hyvin paljon. Eikä missä tukkaan 30 boxia, ja nyt jos osutaan vielä tuohon maaliin. Ja tässä välissä mä kaivan mun puhelimen esille, ottakaas ihan pikkuhetkinen. Avataan tuolta Creator Studio, niin päästään näkemään kaikki kommentit, joita tänne oli tullut. Tänne oli vielä Yellow kommentoinut, että noi siltakentät on ärsyttäviä, varsinkin se vikaja on vetänyt siitä Platinum Trialin. Tuohon mä taisin myös kommentoida, että ihan mieletön suoritus, että on pystynyt tuota, että on pystynyt noinkin niin kuin pitkälle, että on Platinum Trofea onnistunut saamaan. Ja hei, tässä taitaa olla hyvin bossi tähän jaksoon, mutta vielä vähän kommentteja. Sain tietää susta Luken Lego Star Wars-sarjasta ja nyt ootte mun lempitubettajat. PS, milloin lisää Wind Wakeria? Tää on tullut toki aiemmin, siis Wind Wakeria tuli eilen. Ja ihanaa, että on jonkun lempitubettaja, se on aina jotenkin mahtavaa kuunnella. Jimmy Utter oli kommentoinut, että optimaalinen videon pituus on noin 20 minuuttia. Lupaus oli kysynyt, että aionko vetää tämän pelin 100% läpi? En aio. Ilmari Rajamäki oli kommentoinut, että video olisi kiva nähdä kolmen maissa, kun pääsis koulun jälkeen kattoon heti videoa, kun on kolmen päiviä. Siinähän on oikein hyvä aika. Ja tosiaan niin noista ajoistahan mä taisin hei viimeksi kysellä, niin mä oon nyt näiden syvällisten analyysien perusteella, mitä te olette kommentteja laittaneet, niin iltapäivällä. En uploada 6 aamulla kuitenkaan videoita. Koala Kong. Mä en oo ikinä osannut pelaa tätä bossia läpi, joten saa nähdä osaanko mä...
nytkään. Se tuli suoraan päin, eli tässä täytyy olla siis liikkeessä koko ajan. Mä muistelisin, että tässä piti jotenkin noita teidän teitä kimmottaa tuota bossia päin. Eli joo, tässä täytyy vaan olla ihan pahuksen paljon liikkeessä, ei saa hirveästi jäädä paikalle. Okei. Nyt tulee joku isompi kivi, täytyykö mä jotenkin lyödä se takaisin tuota päin? Mä siis en oo pelannut tätä bossia ainakaan muistaakseni läpi ja en tietenkään katsonut. Nyt jos mä teen niinku näin. Okei, joo, se toimii tällä tavalla tää bossi, hyvä. Mä nimittäin en tahtonut spoilata itselleni, miten tää bossi toimii, enkä mä kattonut YouTubesta mitään tutoriaaleja. Toivottavasti tuo heittää ton kiven aina samalla tavalla, koska jos heittää, niin se on kohtuullisen helppo väistellä. Täytyy vaan katsoa se kohta tietty, nyt se kannattaa väistää varmaan tälle puolelle. Joo. Sitten ammutaan takaisinpäin. Ai mä juoksin tuohon laavaan. Tätä on ihan kuin voi vetää noita facepalmeja kesken videon. Mutta joo, eipä mitään, se oli hyvin helppo bossi loppujen lopuksi. Tää on ihan mukava. Ai niin, nyt täältä vaan tulee noita teidän teitä. Tuo oli lähellä, että mä olisin kuollut siihen. Se oli itse asiassa myöskin hyvin lähellä. Sitten katsotaan mihin suuntaan siihen sen heität. Eli voi väistää vielä tänne. Hyvä. Sitten ammutaan se sua päin. Mä en tiedä, täytyy kun katsoa, että se ei osu noihin minecartteihin, koska mä luulisin, että se voi osua myös noihin minecartteihin. Mut siis tää on hämäävä taso, kun tässä voi pomppaa tosiaan niinku tuonne laavaan. Mä en aluksi edes hoksannut sitä. Mutta tää ei sentään ole mitenkään kauhean monipuolinen bossi ollut tähän mennessä. Mä en toki tiedä, onko se hyvä vai huono asia, että bossi ei ole monipuolinen. Se on toisaalta vaan mulle helppo ja en ota vettä tähän väliin. Mä menisin ruveta nyt, että hei, hyörpitään vettä, mutta se ei ole paras asia. Voi että mua ärsyttää, kuolin tommosen typerään teidän teihin. Ja se, tää on kanssa, heti kun rupeaa feilaamaan bossissa, niin se on hyvin ärsyttävää, jos joutuu katsomaan tommosia niin samoja alkuanimaatioita tosi monta kertaa läpi. Mä oon pelannut siis tuota Donkey Kong Country Tropical Freezea itsekseni ja mun vanhalle kanavalle. Ja siinä on kanssa ihan syvältä, kun niinku, jos kuolee bossin yhdessä vaiheessa, se joutuu hirveän pitkään niinku pelaamaan uudestaan, että pääsee siihen samaan bossiin asti. Samaan kohtaan asti siinä bossissa. Täytyy olla tarkempi. Saisinkohan mä akua, kun mä oon tunaroinut niin monta kertaa? No enpä tietysti saanut. Tää on muuten oikein mukava bossi, mutta tää on ehkä vähän yksitoikkoinen. Mä tykkäsin siis, vaikka se Ripperu täytyy myöntää, että se oli melkein hankalampi mulle, niin se on silti mukavampi bossi, koska se on monipuolisempi. Tää on kyllä aavistuksen yksitoikkoinen. Okei, mä nyt yritän olla itse toistamatta samaa asiaa koko aikaa. Tää on silti ihan mukava. Mä muuten muistan siis, mä oon pelannut Crash Bassia mun kaverilla pienenä ihan sikana. Siitä on muuten pakko saada joskus läpipelua tehtyä Crash Bassista Apetsin kanssa, koska se on meille niin nostalginen peli. Niin siinä tää oli aina meidän yksi inhokkihahmoista, koska tää on niin hyvä muutamassa kentässä. Ja sitten me ei koskaan osattu mennä sitä läpi, tai ei osattu voittaa sitä. Ja nyt täytyy alkaa katsomaan, kun noita teidän teitä tippuu vähän tiheämpää tahtia. No just näin. Mistä mä ois pitänyt tietää, että tuo tulee mua päin, tuo teidän tee typerää? Mä en skippaile vieläkään, koska tää on kuitenkin aika lyhyt bossi. Noniin, piskelehän nyt niitä kiviä minua päin. 4 kertaa siihen pitää osua. Voitteko tää ei oo semmonen klassinen 3 iskua ja kuolee? Mä oon nyt kyllä huonossa kohtaa, väistetään tää vika. Okei, se voi väistää tuonne päin, lol. Mä luulin, että mä oisin tunarunut tuohon teidän teehen. Ja täytyypä muistaa, että ei hypi ihan hirveästi, koska se saattaa tulla ongelmaksi. Tää on kans kyllä niinku hyvään paikkaan tämmönen karhu. Kaikki se on tosiaan niinku kivilouhoksella. Tänne mennyt piilottelemaan. Ja vikan voi väistää vieläkin tänne, koska tuo teidän tee kerkeää räjähtää. Tuo heittää hyvin hitaasti noita kiviä, mikä ei toisaalta haittaa. No niin, nyt saadaan 2 toinen osuma siihen. Mä väistän tän taas tänne päin tän kiven. Ja sitten otetaan tuo minecart ja ammutaan sua. Nyt tänne tulee se yksi teidän tee. Eli, no, eipä väistäkään. Mihin ihmeeseen mun pitää väistää tuossa? No nyt mä saan akua, kun mä ainakin kestän se yhden osuma, se on hyvä. Nyt mä en saa vaan ne 2 ekan niin kuin heiton aikana ottaa damakea. Tähänkin on oikeasti varmaan joku speedrunnaajien näkymätön kulma, tai semmonen kulma, johon voi mennä eikä kuole ikinä. Mutta mä en semmosia jaksa alkaa etsimään. Siis se on varsinkin vanhoissa videopeleissä ihanaa, kun niissä on tosi paljon semmosia tavallaan paikkoja, johon sä voit mennä sitten, että yhtäkkiä otakaan damakea. Mä vaan tarvisin toisen akua, kun mä pääsen vielä sen kolmosvaiheen läpi, koska mä en yhtään tiedä, mihin siinä tulee teidän tee. Mut siis okei, mä voin varmaan tällä ihan samalla periaatteella, nyt kun mä mietin, niin väistää sen toisen wavinkin juttuja. Mä vaan väistän sitten tänne oikealle puolelle tarpeeksi. Nyt kyllä meinasin ottaa damakea, mutta en onneksi ottanut. Hyvä. Nyt sitten ihan rauhassa. Ei tää on niin vaikea tää bossi, kun hän ei hermostu, niin se on pääasia. Tänne. Nyt väistetään tänne. Ja sitten väistetään vaikka tuonne suuntaan se. Joo, hyvä. Näinhän tää meni hei läpi. Ei se ollutkaan niin vaikea. Ja nyt viskaat sen kiven. Viskaa. Hyvä. Sitten odotetaan, että nuo minecartit kerkeää mennä. Sitten ammutaan se. Ei, mä missasin sen kiveen. Voi hyvänen aika. Mut siis eihän mä ois kerännyt mitenkään tuossa.
nyt mä oon hämmentynyt. Siis jos ei voi mennä noiden läpi, noiden minecarttien läpi se kivi, mitä mä en oo kyllä kokeillut, niin eihän mä ois mitenkään kerennyt ampua sitä tuossa. Mä pakkailen vaan lyödä se niinku heti, kun se kivi tulee, ja sitten silleen se ainakin... Nyt mä juoksin itse tuota teidän teitä pahki, voi herran jumalalare. Tää ei oo niin vaikea bossi, yritän nyt edes. Mutta tää alkaa varmaan olla, siis mä en itse asiassa yhtään oo varma, miten pitkä tää peli on, mutta... Okei, mä en siis en saa osua noihin minecartteihin. Mihin ihmeen väliin mun pitäisi sitten kerätä lyödä se kivi, kertaa mä en saa osua minecarttiin? Onpa jännä. No, ehkä se selviää, ehkä se selviää. Ei tää niin vaikea kuitenkaan ole. Mitä vähemmän oikeasti pystyy olemaan niinku hermostumatta bossille, niin sen parempi. Nyt mä otan vettä äkkiä. Rupeaa vähän sen jano tulemaan. Se on kyllä siis, kun selostaa paljon, niin ihan sama miten paljon sitä on aiemmin tehnyt, niin siinä tulee kyllä aina jano. Ja nyt täytyy muistaa taas mennä oikealle puolelle. Viskappa se kivi tänne. Okei, mä väistän sen itekin nyt oikealle. Sitten ammutaan sua päin noin ikään. Eli nyt ekaksi jäädään tänne kulmaan. Siitä. Sitten jäädään vielä tänne kulmaan. Siitä ja nyt. No itse mä voin tehdä tän saman uudestaan, kehen tässä ei ollut mitään hankalaa. Eli mä oon vaan oikealla puolella tän koko heiton ajan. Ja nyt äkkiä väistetään tuo ja sen jälkeen ammutaan se kivi. Mä melkein osuin siihen. Okei, ei haittaa. Nyt tehdään vissiinkin sama homma. Eli pysytään täällä oikealla puolella. Ja se kerkeää räjähtää ennen kuin tuo kivi osuu mua päin, joten mennään tänne puolelle lol. Mä nyt oon varmaan vähän epäoptimaalisessa kulmassa, mutta nyt mä saan siihen kyllä ihan selvästi damakea, noin ikään. Ja nyt mihin tulee tässä vikassa roundissa teidän teitä, mä en halua olla nimittäin niiden alla siinä. Ja sitten tuli kivi päin. Tää on tää on hankala jonkun verran. Ei vieläkään mahdoton, mutta supivalla tavalla ehkä haastava. Mä en toki tiedä, jos mä olisin taas turpa kiinni, niin mä voisin yrittää ehkä päästä tätä helpommin läpi, mutta en mä jaksa, mä tykkään puhua. Mulle... No nyt... Siis että mua ärsyttää. Miksi tässä pitää voida juosta tuonne laavaan? Nyt alkaa heti tässä nää tekosyyt ja selitykset, kun ei vaan itse osaa pelata. Voinkohan mä muuten siis jotenkin päättää, että missä kohin tuo koala kun heittää tuon kiven? Mä muistan, me sanottiin tätä kyllä aina karvuksi, kun me ei tiedetty siinä Crash Bassissa, mikä tää on. Mutta siis, tässä täytyy vaan siis, mä juoksen niinku tätä reunaa päin, koska silloin mä en voi vahingossakaan niinku ottaa damakea tuosta laavasta. Ja silloin mä pystyn joka tapauksessa niinku dorkeamaan, väistämään kaiken. Tää väistetään tänne päin, hyvä. Ja tää vika voidaan väistää, no ei nähtävästi väistäkään, kun mä en tiedä miksi mä pysyin tavallaan paikoillani tuossa. Siis yritä Lari, nyt sä vedit alussa niin hirveän hyvin, et sä nyt rupea enää tunaroimaan tämän kanssa. Siitä. Helppo osu. Sen jälkeen väistellään tänne puolelle teidän teitä. Noin ikään. Sitten vielä yksi väistetään tänne. Hyvä. Se oli kyllä aika lähellä jo. Tää voidaan väistää myös tänne vasemmalle päin. Tai oikealle päin, mutta siis mä en tiedä enää mitä mä selitän. Sitten otetaan tuo minecartti äkkiä pois tuosta ja ammutaan sitä. Noin. Sen jälkeen oikealle. Ne ei oteta teidän teistä damakea. Näin. Toinen samanlainen. Nyt tuli tuo teidän tee kolmas samanlainen. Ja nyt teidän teen ei mennäkään yli. Vai mennäänpäs yli? Lol. Mennään tänne puolelle. Ja sen jälkeen, nyt tuli kyllä taas huonoa paikkaa nuo minecartit. Eiku mä voin siirtääkin tätä kiveä vähän sen hyvä. Ja sitten pysytään tällä puolella vielä. Nyt varovasti. Ei oo vaikea bossi. Siihen. Mä oon nyt hiljaa tässä lopussa, mä haluan päästä tänne nyt läpi. No ei hitsiläinen, olisin odottanut niinku puoli sekuntia enemmän, niin mä olisin päässyt tää läpi, mutta ei mitään. Ootetaan tässä ihan rauhassa, ei oo mikään kiire. Mitä mä teen? Se oli taas niin lähellä mennä läpi. Mä en tiedä montako kymmentä minuuttia mä oon kohta tunaroinut tähän samaan bossiin. Mä tiedän, että editointilareja tulee turhauttamaan laskea kaikki kuolemat, mutta siis mä pysyn oikeasti vaan tällä puolella. Tää on ehkä kaikkein helpoin tapa väistää joka ikinen TNT ja kivi, jonka tuo viskaa. Oikeasti. Tää oikea reuna on se juttu tässä tasossa. Helppo osuma. Sitten odotellaan vähän se aikaa. Tuo oli lähellä. Vielä kiviä. Noin. Sitten taas toinen helppo osuma, tai ainakin melko helppo osuma. Miksi ihmeessä mä edes lähdin seikkailemaan tuonne toiseen laitaan? Tuosta voi lyödä saman tien. Tässä välissä kerkeä raapia päätä. Helppo väistö. Melkein helppo väistö. Helppo väistö. Okei, mä en tiedä miksi mä rupean luettelemaan, että tälle ehkä te huomaatte, että tämähän menee kuin rutiinilla lävitse tää bossi. Sanoo Lara, joka on tunarannut tähän joku 100 miljoonaa kertaa. Ja nyt ei hätää, mulla on akua, kun mä voin ottaa yhden damaken tommosesta isommasta kivestä.
pienimmistä kivistä mä en halua ottaa damakea. Väistö. No se meni siinä läpi. Ei vaatinut kuin pikkasen harjoittelua. Vai ei vieläkö se tekee jotain? Hyvä. Kiitos, meen vaan sen minecartin mukana. Saatiin C1 Koala Konged Achievementti. Se on tavallaan sääli, kun teette näin noita achievementteja, kun mulla on tää pelikaappaus päälle. Se oikeesti mulla rupesi vähän tärisemään kädet tuossa, mutta hei. Me päästään, onko tää jopa pelin viimeinen paikka? No, joka tapauksessa tältä me voidaan jatkaa ensi kerralla. Elikkä tässä välissä kiitti ihan älyttömästi kaikille, että katsoitte tän jakson Crash Bandicoot läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaahan painaa tykkäys tälle videolle, tilatkaa mun kanava, jos pidätte mun videoista, ja jakakaa eteenpäin, jos luulet, että joku teidän kaverinikin saattaisi tykätä näistä. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!